Mitä tapahtuu, jos mä yhdistän salmariin maidon kanssa? Sitten tulee kuulemma pirunmaitoa. Mä en oikein maistanut sitä ja mä haluan, että näette mun reaktion tässä, kun mä testaan tätä ekaa kertaa. Lähetään rakentamaan. Eli sä otat lasiin, se on jäitä, tai no mulla on yksi iso jääpala. Ja sä täytät sen maidolla. Sitten se on niinkin yksinkertainen, sä laitat siihen 4 senttiä salmaria. Oh god. What am I doing with my life? Okei, täältä pesee. Ja näin, ihana pirun maito. Kippis. Se on niinku, ei se salmari edes maistu tossa. Tai no vähän. Se maistuu siltä, että mä vedin niinku sisun ja sit mä juon maito. Eli jos sä oikeesti tykkäät salmarista ja maidosta niin paljon, niin tee toi. Ei vittu, ei tässä oo mitään mielenkiintoista. Mä juon sen silti. Yes. Moro.